kello on jo sen verran paljon, että käydään jo lauantain 3. tuntia. Lauantain ohjelma-aikatauluun on tullut pieni muutos. Jääkiekon SM-liigan semifinaaliparithan selvisivät jo viikolla, joten lauantaina ei nähdä jääkiekkoa. Lähetys alkaa kello 15.05 joka kodin asuntomarkkinoilla. Ja pelimies Viton ystäville muistutettakoon siitä, että game over alkaa kello 16.10. On tullut aika päättää tämän illan osalta muualla Suomessa paitsi täällä pääkaupunkiseudulla, sillä pääkaupunkiseudulla alkaa koelähetys nimeltä Bonuspalat. Se on uusi interaktiivinen peli, johon voi osallistua kaikkiaan 100 soittajaa samalla kertaa. Mutta Bonuspalat näkyy koelähetystensä aikana näin viikonloppuisin perjantai- ja lauantai-öisin vain pääkaupunkiseudun näkyvyysalueella. Muualle Suomeen toivotetaan tässä vaiheessa oikein hyvää yötä ja kauniita unia.